Moi! Onks just 9-luokan päättynyt nuori, jota kiinnostaa tekoäly ja sen mahdollisuudet? Jos kuulostaa sulta, niin hae meille kesätöihin. Tekoälylähettilääksi. Som MyTech AI-ambassadör får du den unika möjligheten att lära dig om hur AI används och utvecklas, besöka teknologiföretag och se hur de använder AI i arbetslivet och lära andra att använda AI samtidigt som du utvecklar dina färdigheter. And on top of that, gain valuable work experience, build connections with technology companies and learn new skills that you can use both in your daily life and in your studies. Jep. Työ kestää tosiaan 2 viikkoa, 2-13 kesäkuuta. Työpaikka on Helsingissä ja työkielenä on suomi. Hakuaika alkaa 27. tammikuuta ja loppuu 9. helmikuuta. Sitten mä en muistakaan, mitä mun piti sanoa. Haastattelut järjestetään suomeksi, englanniksi ja ruotsiksi ja muistathan tehdä sen hakemuksen sitten kunnolla. Hur mycket pengar får jag? Mitä? Money. Niin, palkka! Aivan! 500 € plus vuosilomakorvaus. Ja sit sulla pitää olla kesäseteli. Olen jopa vähän pettynyt, kun työt loppuu, kun oli niin kivaa. Tämä oli tosi rento ja kiva kesätyö. Sain työkokemusta ja mulla oli hauskaa ja hyvä olla. Nää oli siis viime vuoden kesätyöntekijöiden kommentteja. Jos yhtään kiinnosteli, niin laita kuule hakemusta tulemaan. Tsemppiä hakuihin. Lycka till, good luck!